soittaisin tämän mainiolle ajo-opettajalleni, jos hän sattuisi olemaan kuulolla, ja kehottaisin samalla käymään vilkaisemassa naamakirjansa sitä, kun ei koskaan tiedä, mitä sieltä löytyy. Näin Rovaniemeltä Marja. Anne-Marie kirjoittaa, että aivan uskomattoman kaunis kappale. Sitä kuunnellessa voi hetken kuvitella olevansa kotona oman miehen kainalossa. Piristää kummasti. Terveisin Anne-Marie. Sitten toi Huovisen Mia on myös kirjoittanut, että on niin tajuttoman hyvä kappale, eikä usein kuule radiosta. No mä sitten soitin tolle. Seppälän Sari täältä Nova-studiosta. Terve Mia. No päivää. Sä oot laittanut, milloin se on 23. päivä tosta Suvi Teräsniska hentokuiskauspiisistä. Joo. Että kun se on niin tajuttoman hyvä. Oleks sä nyt sellaisessa paikassa, että kuulisit se, jos mä soitan? Joo, on paikalla sellainen. Joo, missä sä oot? Saaks nää? Ihan kotona on. Ai. Onko sulla vapaa päivä koulusta? Joo, tai no itse asiassa mä en nyt just opiskelekaan ollenkaan, että miehen kanssa tässä